sunnuntailenkki Karminin kellolla 29.7 tullut tähän mennessä. Melkein 30 pitkä lenkki. Ihan käsittävää puuhaa, mutta palkitsevaa sitten jälkikäteen. Tässä kotia vaan. Ja sitten palautumaan hiihtoa katsomaan. Logia päivittävä. Talvinen keli, pikkupakkanen. Lumi aika vihkeetä. Ihan hyvä juoksukeli. Niemisen Jaakko oli lenkkikaverina tällä kertaa. Ja sen takia, että pitkä oli kerrankin pitkä lenkki. Hyvä sunnuntaipäivä.